hyvää perjantai-aamupäivää ja lämpimästi tervetuloa tähän perhevapaa-uudistuksen tiedotustilaisuuteen. Tämän tilaisuuden tulkkaavat suomalaiselle viittomakielelle Katja Vongi ja Suvi Sipronen. On ikan också följa sändningen simultantolkad till svenska i Yle Areenan. Kuten tätä lähetystä seuraavat varmasti jo tietävätkin, hallitus on saanut valmiiksi esityksensä perhevapaa-uudistuksesta ja se etenee nyt eduskuntaan. Tässä tiedotustilaisuudessa uudistusta esittelevät sosiaali- ja terveysministeri Hanna Sarkkinen ja työministeri Tuula Haatainen ja lisäksi uudistusta valmistelleet johtaja Liisa Siika-aho ja neuvotteleva virkamies Eeva Ojala STM:stä ja johtava asiantuntija Seija Jalkanen TEMistä. Ja kaikkien esitysten jälkeen otamme toimittajien kysymyksiä etäyhteyden kautta. Minun nimeni on Tuulia Nieminen ja mennään päivän esityksiin. Olkaa hyvä. Kiitoksia ja hyvää huomenta kaikille. Mukava aloittaa tämä perjantai-päivä näin myönteisissä merkeissä. Perhevapaa-uudistus on kauan odotettu ja pitkään valmisteltu uudistus, jota aiemmat hallitukset eivät saaneet vietyä maaliin. Nyt pääsemme esittelemään esityksen eduskunnalle. Hallitusohjelmassa sovittiin raamit uudistukselle, ja nyt annettavalla esityksellä etenemme kohti sosiaalisesti kestävää ja perhemyönteisempää yhteiskuntaa. Tämä on merkittävä askel perhevapaajärjestelmän kehittämiseksi ja tasa-arvon parantamiseksi. Uudistus on merkittävä panostus lapsiperheisiin ja myös tärkeä tekijä hallituksen väestöpoliittisten tavoitteiden saavuttamiseksi. Olen ylpeä työstä, jota uudistuksen eteen on tehty, ja olen erittäin iloinen, että valtioneuvosto on nyt antanut esityksen eduskunnan käsiteltäväksi. Perhevapaa-uudistuksen tavoitteena on siis lisätä lasten ja perheiden hyvinvointia sekä vahvistaa yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa. Uudistuksessa lapsi on keskiössä. Jokaisella lapsella on yhdenvertaisesti oikeus saada vanhemmiltaan hoivaa ja hoitoa perhemuodosta riippumatta. Uudistuksen myötä perhevapaissa siirrytään nykyperheet ja nykyarki huomioivaan malliin. Kokonaisuudessaan vanhempainpäivärahan lukumäärä ja vanhempainvapaiden pituus kasvavat nykyiseen verrattuna. Tämä mahdollistaa perheelle nykyistä pidemmän päivärahan turvin tapahtuvan lapsen hoitoajan ja se vahvistaa perheiden toimeentuloa. Perheiden erilaiset tilanteet ja tarpeet on huomioitu uudistuksessa mahdollistamalla vanhempainpäivärahojen käytössä joustoja perheiden valinnan mukaan. Joustavuutta siis lisätään huomattavasti. Vanhempainrahaa voisi käyttää haluaminaan ajankohtina ja jaksoina siihen saakka, kunnes lapsi täyttää 2 vuotta, tai adoptiolapsen hoitoon ottamisesta on kulunut 2 vuotta. Vanhemmat voisivat myös esimerkiksi vuorotella lapsen hoidossa tai tehdä osa-aikatyötä ja saada osittaista vanhempainrahaa. Myös raskausrahajakson voisi aloittaa nykyistä äitiysrahaa joustavammin. Uudistus lähtee ennen kaikkea lapsen näkökulmasta. Riippumatta perhemuodosta, kaikilla lapsilla on oikeus saada vanhemman hoivaa vanhempainrahan turvin yhtä pitkään. Kaikista lapsista on oikeus yhteensä 320 vanhempainpäivärahan riippumatta vanhempien sukupuolesta tai siitä, onko kyseessä biologinen vai adoptioperhe tai ovatko vanhemmat keskenään avioliitossa tai avoliitossa. Poikkeuksen muodostavat kuitenkin monikkoperheet, eli jos on 2-osia tai 3-osia, jolloin päiviä saa 320 plus 84. Myös lapsen niin sanotut sosiaaliset vanhemmat on huomioitu nykyistä järjestelmää huomattavasti paremmin. Vanhempi voi luovuttaa osan vanhempainrahakiintiöstään, eli voi luovuttaa 0-63 vanhempainpäivärahaa puolisolleen tai toisen vanhemman puolisolle tai lapsen oheishuoltajalle. Perheen niin halutessa äidillä on kuitenkin edelleen mahdollisuus pitää ansiosidonnaista perhevapaata yhtä pitkään kuin nykyisessäkin mallissa. Yksinhuoltaja taas voi luovuttaa tuplakiintiön, eli 0-126 päivärahaa. Ja yksinhuoltajan kiintiö on siis kokonaisuudessaan 2-kertainen, eli 160 plus 160 päivää.
Uudistuksessa pyritään siis lisäämään tasa-arvoa vanhempainvapaiden käyttämisessä. Uudistuksella halutaan kannustaa etenkin isiä käyttämään perhevapaita nykyistä enemmän ja ottamaan enemmän vastuuta pienen lapsen hoidosta. Uudistuksella halutaan välittää viestiä tasa-arvoisesta vanhemmuudesta ja vanhempien yhteisestä vastuusta lapsen hoivasta. Molemmilla vanhemmilla on yhtäläinen oikeus käyttää vapaita. Vanhemmat ovat tasa-arvoisessa asemassa. Uskon, että tällä uudistuksella on merkitystä koko perheen hyvinvoinnin kannalta. On tärkeää, että lapselle muodostuu hyvä ja turvallinen suhde molempiin vanhempiinsa, ja tätä auttaa lapsen ja vanhemman kanssa vietetty aika jo varhaislapsuudessa. Uskon myös, että vanhempainvapaiden tasaisemmalla jakautumisella voi olla myönteinen vaikutus myös vanhempien parisuhteeseen. Uskon, että hoivavastuun tasaisempi jakautuminen tärkeinä varhaisina elinvuosina voi myös myöhemmin heijastua siihen, että hoivavastuu myös myöhemmin jakautuu tasaisemmin esimerkiksi sairaan lapsen hoitotilanteissa. Perhevapaiden tasaisempi jakautuminen vaikuttaa pitkällä tähtäyksellä myös sukupuolten tasa-arvoon työelämässä ja työmarkkinoilla. Jos jatkossa myös miehet nähdään potentiaalisina perhevapaiden käyttäjinä, voi tämä vähentää naisiin kohdistuvaa raskaus- ja perhevapaasyrjintää, jota valitettavasti suomalaisilla työmarkkinoilla edelleen esiintyy. Hoivavastuun tasaisemmalla jakautumisella on myös positiivinen vaikutus naisten ura- ja palkkakehitykseen ja tätä kautta myös tulevien eläkkeiden määriin. Uudistuksella tavoitellaan siis myös pitkälle tulevaisuuteen ulottuvia vaikutuksia ja työmarkkinoiden tasa-arvon lisääntymistä. Mutta hyvät ystävät, riippumatta siitä, kuinka hyvä uudistus on, niin toimeenpano kuitenkin ratkaisee paljon. Toimeenpano ratkaisee sen, kuinka hyvin uudistuksen myönteiset tavoitteet saavutetaan. Me tarvitsemme panostusta toimeenpanon onnistumiseen niin koulutuksen, tiedottamisen, kampanjoinnin saralla. Me tarvitsemme asennemuutosta yhteiskunnassa, jotta nämä tavoitteet toteutuvat. Toimeenpanoa valmistellaan jo Kelassa ja THL:ssä ja tehdään muun muassa neuvoloiden koulutusmateriaalia. Eri viestiöiden yhteistyö on tärkeää, jotta se saavuttaa perheet mahdollisimman laajasti. Työelämän toimijat vaikuttavat suuresti siihen, miten hyvin uudistus onnistuu tavoitteissaan. Ja tähän uudistukseen kannattaa valmistautua myös alkavissa TES-neuvotteluissa ja konkreettisesti työpaikoilla. Uudistuksen tavoitteiden onnistumisen kannalta olennaista on esimerkiksi se, miten perhevapaisiin tulevaisuudessa suhtaudutaan esimerkiksi miesvaltaisilla aloilla ja työpaikoilla. Iso muutos perhevapauden jakautumiseen käytännössä ei tapahdu välttämättä heti, mutta uskon tämän lakimuutokseen ja tämän käytävän keskustelun myös vaikuttavan siihen, että asenteet muuttuvat ja sitä kautta myös perhevapaat jakautuvat jatkossa entistä tasaisemmin. Hyvät ystävät, uudistusta on siis tehty pitkään ja perhevapaa-uudistusta koskevaa lakiesitystä on kehitetty saadun palautteen mukaisesti. Lausuntopalautekierroksen lisäksi kuultiin perhe- ja tasa-arvojärjestöjä ja muutoksia on siis myös tehty. Päivärahapäivien luovuttamisen suhteen tehtiin viilauksia esitykseen. Vanhempainrahaan oikeutettu vanhempi voisi luovuttaa päiviä toiselle huoltajavanhemmalle, lapsen muulle huoltajalle tai lapsen toisen vanhemman puolisolle. Kun lapsella on yksi vanhempainrahaan oikeutettu vanhempi, hän voisi luovuttaa omasta 320 vanhempainrahapäivän kiintiöstään yhteensä 126 vanhempainrahapäivää esimerkiksi puolisolleen. Muutoksia tehtiin myös osittaiseen vanhempainrahaan ja vapaaseen. Yksi osittainen vanhempainrahapäivä kuluttaisi vanhempainrahakiintiöstä puolikkaan päivän, eli kaksi osittaisena maksettua päivärahapäivää vastaa yhtä kokonaista päivää. Myös lapsen kuolemantilanteissa on tehty muutoksia.
Lapsen syntyessä kuolleena tai kuollessa myöhemmin ennen 2 vuoden ikää maksettaisiin vanhempainrahaa lapsen kuoleman jälkeen 24 arkipäivää tai enintään niin monelta päivältä kuin vanhempainpäivärahapäiviä on jäljellä. Lapsen syntyessä kuolleena tai kuollessa myöhemmin synnyttäneen vanhemman raskaus- ja vanhempainrahajakso jatkuisi yhtäjaksoisesti 105 arkipäivän ajan. Täten uudistus ei heikentäisi raskaana olleiden tilannetta nykyisestä ja parantaisi muiden vanhempien tilannetta lapsen kuolematilanteissa. Sen lisäksi lainsäädäntön arviointineuvoston palautteen pohjalta paranneltiin myös vaikutusten arviointiosiota, mutta tällä ei ollut vaikutusta uudistuksen perusmalliin. Elikkä tiivistettynä uudistuksessa vanhempainpäivärahojen kokonaismäärä kasvaa 43 arkipäivällä eli vajaalla 2 kuukaudella. Tämä tarkoittaa sitä, että jos vanhemmat käyttävät kaikki vanhempainrahapäivät ja vanhempainvapaat, voi lasta hoitaa kotona nykyistä pidempään päivärahan turvin. Ja tässä diassa näkyy ikään kuin tämä vapaan piteneminen, mutta myös sen rakenteen muutos havainnellistettuna. Nykyiset vanhempainpäivärahat, eli äitiys, isyys ja vanhempainraha, korvautuvat uudistuksessa raskausrahalla ja vanhempainrahalla. Raskaana olevan vanhemman mahdollisuus jäädä pois työstään loppuraskaudesta on turvattu raskausrahalla vastaavasti kuin nykyisinkin. Raskausrahakausi on 40 päivärahapäivää, eli reilut 1,5 kuukautta. Lapsen hoitamisen mahdollistava etuus on vanhempainraha, jota voi saada yhteensä 320 päivärahapäivää, eli vajaa 13 kuukautta lasta kohden. Jos lapsella on 2 vanhempaa, on päivärahapäivien käyttäminen kiintiöity puoliksi molemmille vanhemmille, eli molemmilla vanhemmilla on käytössään yhteensä 160 vanhempainrahapäivää, eli vajaa 6,5 kuukautta. Jos taas lapsella on vain 1 vanhempainrahaa oikeutettu vanhempi, voi hän käyttää koko lapsikohtaisen kiintiön, eli 320 päivää. Monikkoperheet on huomioitu siten, että toisesta lapsesta ja sitä seuraavista lapsista maksetaan 84 ylimääräistä vanhempainpäivärahaa lasta kohteen. Kustannuksista seuraavana muutama sana. Uudistus on investointi lapsiperheisiin ja tärkeisiin varhaisiin vuosiin. Lapsen edun mukaista on, että hänelle muodostuu kiinteä suhde molempiin vanhempiin. Järjestelmästä aiheutuvat kustannukset liittyvät elämänvaiheeseen, jossa perheen tulot pienenevät ja samanaikaisesti perhe joutuu tekemään lapsen hyvinvoinnin kannalta tärkeitä ja joskus isojakin hankintoja. Uudistuksen kustannukset riippuvat paljolti siitä, miten uudistus käytännössä muuttaa vanhempien käyttäytymistä ja vapaiden jakautumista. Toisin sanoen siitä, missä määrin isät lisäävät vanhempainrahan käyttöä. Hallituksen esityksessä uudistuksen kustannuksiksi on arvioitu vuositasolla noin 80 miljoonaa euroa. Uskon, että kaikki nämä luvut ja numerot voivat tuntua hieman sekaavilta ja kokonaisuus vaikeasti hahmottuvalta. Ehkäpä tämä uudistuksen tuleva päivärahamalli on helpoin ymmärtää, kun sitä tarkastelee erilaisten esimerkkien kautta ja erilaisten perheiden kannalta. Ja tätä uudistusta havainnollistamaan onkin luotu pieni video, jonka katsomme nyt. Valitettavasti teknisistä syistä ei saada täällä tiedotustilassa animaatiota näkymään, mutta animaatio löytyy sosiaali- ja terveysministeriön YouTube-kanavalta. Sitä on jaettu meidän Twitterissä ja Facebookissa eilen, niin pyydän yleisöä käymään siellä sitten katsomassa animaation. Selvä. Voin kertoa, että se animaatio on erittäin hyvin tehty ja havainnollistaa hyvin uudistusta, eli kehotan kaikkia asiasta kiinnostuneita kopioimaan linkin ja käymään katsomassa sitä itsenäisesti netistä. Mutta siirrymme sitten asiassa eteenpäin ja kerron lyhyesti varhaiskasvatuksen muutoksista, koska tämä iso uudistus vaikuttaa merkittävällä tavalla myös varhaiskasvatuksen puolelle. Lasten ja perheiden näkökulmasta on ensiarvoisen tärkeää, että vanhempainvapaat ja varhaiskasvatuksen palvelut muodostavat joustavan ja yhtenäisen kokonaisuuden. Varhaiskasvatuslain ja varhaiskasvatuksen asiakasmaksulain muutosten tarkoituksena
on tukea vanhempainvapaiden käytön joustavoittamista kuitenkin siten, että varhaiskasvatusta voidaan edelleen järjestää suunnitelmallisesti ja että varhaiskasvatusten tavoitteet ja lakisääteiset henkilöstömitoitukset toteutuvat. Lapsen huoltajilla on oikeus valita perheen ja lapsen tarpeisiin parhaiten soveltuva hoitojärjestely. Esityksessä oikeus kotihoidon tukeen alkaa, kun vanhempainpäiviä on lapsen osalta käytetty 160 päivää, eli lapsen ollessa noin 6 kuukauden ikäinen. Oikeus kunnan järjestämään varhaiskasvatukseen ja yksityisen hoidon tukeen alkaa jatkossa sen kuukauden alusta, jona lapsi täyttää 9 kuukautta. Edelleen varhaiskasvatuspaikan voi kuitenkin saada jo ennen lapsen 9 kuukauden ikää, jos se arvioidaan tarpeelliseksi esimerkiksi vanhemman työllistymisen vuoksi. Jatkossa vanhempainvapaiden joustavuus mahdollistaa perhevapaiden käytön lapsen jo aloitettua varhaiskasvatuksessa. Kun lapsi on siirtynyt varhaiskasvatuksen piiriin, on tärkeää, että lapsi voi jatkaa samassa varhaiskasvatuspaikassa, vaikka jäisi välillä perhevapaalle. Varhaiskasvatuslakia muutetaan siten, että oikeus samaan varhaiskasvatuspaikkaan säilyy, vaikka lapsi on poissa varhaiskasvatuksesta vanhempainvapaiden vuoksi, mikäli poissaolo kestää yhtäjaksoisesti enintään 13 viikkoa ja mikäli se on ennalta ilmoitettu. Tällaiset poissaolot varhaiskasvatuksesta ovat jatkossa maksuttomia. Eli jatkossa lapsi voi olla välillä varhaiskasvatuksessa ja välillä kotona perhevapaiden turvin lapsen 2 ikävuoteen asti. Eli joustavuus perhevapaiden käytön ja varhaiskasvatuksen välillä kasvaa huomattavasti nykyisestä. Tässä oma esittelyosuuteni, kiitos. Kiitos paljon, ministeri Hanna Sarkkinen. Seuraavaksi ministeri Tuula Haatainen, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisat tiedotusvälineiden edustajat, hyvät kuulijat. Tässä perhevapaa-uudistuksessa tavoitteenahan on edistää perheiden tätä sisäistä lastenhoitovastuun tasaisempaa jakautumista, sillä tällä hetkellä naiset käyttävät valtaosan näistä vapaista. Tämä heikentää erityisesti naisten työmarkkina-asemaa ja myös tietenkin vaikuttaa toimeentuloon niin lyhyellä aikajänteellä kuin koko elämänkaaren ajan. Tällä uudistuksella pyritään siis osaltaan myös kaventamaan naisten ja miesten välisiä eläke-eroja sekä viestimään paitsi tietenkin vanhemmille, myös työnantajille, että yhtä lailla niin äiti kuin isäkin voivat jäädä hoitamaan lasta vanhempainvapaalle. Työpaikoilla on tietenkin keskeinen rooli siinä, miten vanhempien, ja nyt puhun etenkin miehistä, isistä, eli miten heidän perhevapaille jäämiseen suhtaudutaan. Tässä on edelleenkin havaittavissa vanhanaikaisia asenteita. Ja toivonkin, että tämä uudistus nyt kannustaa isiä käyttämään vapaita, se myös helpottaa sitä, ja myös, että työnantajat tukevat miesten perhevapaiden käyttöä, koska se on kaikkien etu. Tämä uudistus vaatii myös muutoksia työsopimuslaissa, ja tässä samalla tehdään raskaus, erityisraskaus ja vanhempainvapaan keston osalta niin ei muutoksia tule, eli ne vielä määräytyisivät sairausvakuutuslain ja päivärahaoikeuden perusteella, kuten nykyisinkin, mutta nämä uusien vapaiden nimet esimerkiksi viedään tuonne työsopimuslakiin. Työsopimuslaissa säilyy edelleenkin työpaikkojen toimivuuden kannalta tarpeelliset reunaehdot näiden perhevapaiden pitämiselle. Keskeisimpiä näistä ovat vanhempainvapaan jaksojen määrä ja vähimmäispituus sekä ilmoitusajat. Raskausvapaan aloittaminen on mahdollista myöhemmin kuin 30 päivää ennen laskettua aikaa työnantajan ja työntekijän välisellä sopimuksella. Ilmoitusajat säilyisivät nyt edelleen ennallaan, eli pääsääntöisesti 2 kuukautta ennen laskettua aikaa. Osittaista vanhempainvapaata koskeva sääntely on laissa jatkossa oma pykälänsä, ja se säilyy tässä kohtaa edelleen sopimukseen perustuvana vapaana. Muiden perhevapaiden osalta ei tässä perhevapaa-uudistuksessa tehdä sisällöllisiä muutoksia. Samalla tässä työelämän
tasapainodirektiivistä tulee muutostarpeita ja ne viedään myös osaksi nyt työsopimuslakia. Siinä tärkeänä uudistuksena on 5 päivän subjektiivinen oikeus palkattomaan omaishoitovapaaseen. Tämä myös tukee osaltaan perhe-elämän tasapainottamista. Ja samalla säädämme työnantajalle velvollisuudesta kirjallisesti perustella kieltäytymisestä vanhempainvapaan pitämisestä osa-aikaisena. Uudistuksessa hallitus lisää myös vanhempainvapaajaksojen määrää nykyisestä 2 jaksosta 4 jaksoon. Mikäli perheeseen syntyy useampi lapsi 2 vuoden sisällä, voisi kuitenkin pitää enintään 4 jaksoa vanhempainvapaata kalenterivuoden aikana. Vanhempainvapaata voisi myös jatkossa pitää siis pidemmän ajan kuluessa, eli siihen saakka, kun lapsi täyttää 2 vuotta. Tämä lisää perhevapaan käytön joustavuutta ja on varmasti perheelle tervetullut uudistus ja lisää myös joustavuutta työsuhteessa ja näin ollen se edistää joustavien ratkaisujen löytämistä. Osa-aikatyön ja vanhempainvapaan yhdistämisestä ja osa-aikatyöehdoista olisi työsopimuslain mukaan jatkossakin edelleen sovittava. Kiitos paljon, ministeri Tuula Haatainen. Ja seuraavaksi uudistusta valmistelleet johtaja Liisa Siika-aho, neuvotteleva virkamies Eeva Ojala STM:stä ja johtava asiantuntija Seija Jalkanen työ- ja elinkeinoministeriöstä. Olkaa hyvä. Kiitos, kiitos ministereille. Huomenta, arvoisat kuulijat. STM:n työryhmän puheenjohtajan ominaisuudessa tuntuu tänään helpottavalta ja iloiselta, että ollaan tässä vaiheessa. Ja jotenkin jokainen vaihe, jossa on päästy eteenpäin, on aina ollut meille sellainen ilon paikka. Neuvottelut työmarkkinaosapuolten kanssa eivät olleet helpot. Hallitusohjelmakirjaus tiesi meille jo sellaista toimintakenttää, jossa voitiin arvioida, että keskustelut ovat osapuolten kanssa vaativia. Kuitenkin mä olen tosi tyytyväinen siitä, että me ollaan saatu nyt pohjarakennetta tässä uudistuksessa modernisoitua erittäin paljon ja tuotua sinne sellaisia elementtejä, jotka helpottaa jatkossa sitten toimia, kuten ministerit tässä ovat hyvin kuvanneet. Uudistuksen edetessä me ollaan työmarkkinaneuvottelujen lisäksi kuultu perhejärjestöjä useampaan kertaan ja saatu sieltä arvokkaita kommentteja tämän uudistuksen läpiviemistä ajatellen. Ja kiitos perhejärjestöille ja tasa-arvojärjestöille näistä kommenteista. Lisäksi me ollaan tehty yhteistyötä valtuutettujen, eli yhdenvertaisuusvaltuutetun, tasa-arvovaltuutetun ja lapsiasianvaltuutetun kanssa. Ja myös heiltä on saatu tähän uudistuksen läpivientiin tukea. Ja kiitos näistä kommenteista myös. Uudistus on käynyt lausunnoilla ja lausuntojen jälkeen esitystä on korjattu, kuten ministerit tuossa hyvin esille toivat. Samoin uudistus on käynyt lain tarkastuksessa ja näitäkin kommentteja tässä uudistuksessa on huomioitu. Hanketta kohtaan on ollut koko uudistuksen etenemisen ajan laajaa mielenkiintoa ja me ollaan pyritty näillä tiedotustilaisuudella ja muilla julkisilla keskusteluilla vastaamaan tähän julkiseen mielenkiintoon ja keskustelemaan tästä hankkeesta myös julkisesti. Mutta tässä vaiheessa haluan kiittää työmarkkinaosapuolia neuvotteluista. Neuvottelut olivat vaikeat, mutta hyvähenkiset. Lopputulos ei ollut yksimielinen, mutta kaikki yrittivät parhaansa ja olen lopputulokseen tässä vaiheessa hyvin tyytyväinen. Kiitos. Ja seuraavaksi Eeva Ojala, ole hyvä. Kiitos ja huomenta vaan kaikille munkin puolesta. Ihan muutamalla sanalla totean vaan, että mitä tässä esityksen valmistelussa nyt seuraavaksi tapahtuu. Eli hallituksen esitys koskien perhevapaauudistusta on eilen annettu eduskunnalle ja käsittely jatkuu eduskunnassa tämän syksyn aikana. Lakien on tarkoitus tulla voimaan ensi vuoden elokuussa. Ja kuten tässä aiemmin ministerit totesivatkin, niin tämän uudistuksen tavoitteiden toteuttamisessa tai saavuttamisessa näiden lainmuutosten lisäksi on toimeenpanon merkitys keskeinen. Ja tältä osin valmistelu ja valmistautuminen lainmuutosten voimaantuloon jatkuu eri tahoilla. Kiitos. Kiitos. Seija Jalkanen.
Ja minä taas puolestani haluan kiittää TEMin työryhmän puheenjohtajan ominaisuudessa työmarkkinaosapuolia ja kaikkia työryhmän jäseniä sekä lukuisia kuultavia tahoja, joilta olemme saaneet arvokkaita kommentteja. Ja sen lisäksi haluan vielä tässä sanoa, että uudistus on niin kuin hallitusohjelman kirjaus, ja sen lisäksi niin kuin tässä Suomi on tehnyt hyvän työn työelämän tasapainodirektiivin täytäntöönpanossa, ja tämä aikataulu, perhevapaa-uudistuksen aikataulu on ollut myös riippuvainen tämän direktiivin aikataulusta, koska direktiivi täytyy olla täytäntöönpantuna 2.8.2022 mennessä. Kiitoksia. Kiitos. Ja nyt on median kysymysten aika. Median edustajat ovat mukana tässä tilaisuudessa etäyhteydellä ja kysymysvuoron saa kädennostotoiminnolla. Pyydän, että kysytte yhden kysymyksen kerrallaan, jotta mahdollisimman moni pääsee kysymysvuoroon ja muistattehan laskea kätenne oman vuoronne jälkeen. Tämän tilaisuuden materiaalit ovat saatavilla sosiaali- ja terveysministeriön verkkosivuilla. Mutta käydään kysymyksiin. Ensimmäisenä kysymyksen esittää Suvi Hautanen, Verkkouutiset. Kiitos. Tässä mainittiin uudistuksen kustannusvaikutuksiksi arviolta 80 miljoonaa euroa. Tässä laskelmassa niin kuinka monen isän on arvioitu käyttöön perhevapaita ja minkälaiset on tämän uudistuksen työllisyysvaikutukset? Kiitos kysymyksestä. Hanna Sarkkinen, ole hyvä. Kiitoksia. Uudistus on siis merkittävä panostus suomalaisiin lapsiperheisiin ja niihin varhaisiin vuosiin. Ja tämä on se uudistuksen peruslähtökohta. Eli ei ole uudistuksella tavoiteltu työllisyysvaikutuksia, eikä tämä sinänsä ole työllisyyspoliittinen uudistus. Mutta totta kai tämä kytkeytyy työelämään, ja myös työllisyysvaikutuksia on arvioitu tässä lakiprosessin aikana. Ja vaikutusarvioiden pohjalta on todettu, että todennäköisesti työllisyysvaikutukset uudistuksella ovat vähäiset suuntaan tai toiseen. Uskon, että pitkällä tähtäimellä uudistuksella voi olla positiivisia työllisyysvaikutuksia, jos naisten asema työmarkkinoilla vahvistuu ja työurat vahvistuvat, mutta tämän tyyppisiä pitkällisiä vaikutuksia on vaikea arvioida. Lyhyen tähtäimen vaikutukset ovat arvioitu melko pieniksi. Kustannuksista on siis arvioitu, että kustannusvaikutus on noin 80 miljoonaa euroa, ja oletuksen taustalla on se, että isät eli miehet käyttäisivät nykyistä enemmän jonkin verran näitä päiviä, mutta oletuksena ei ole, että niitä käytettäisiin täysimääräisesti. Mutta ehkä valmistelija voi vastata siihen, että mikä se on se ikään kuin se haarukoidu isien vanhempainvapaiden käytön kasvun oletus tässä taustalla. Eeva Ojala, ole hyvä. Joo, kiitos. No ihan alkuun täytyy todeta, että näiden kustannusvaikutusten arviointihan oli ihan äärimmäisen vaikeaa, koska se riippuu siitä, että minkälaisia käyttäytymisvaikutuksia tällä uudistuksella on. Eli käytännössä missä määrin isät lisäävät päivärahojen käyttöä. Ja toki sitten täytyy vielä erottaa se, että tässä varmasti tapahtuu pikkuhiljaa tällaista käyttäytymisen muutosta. Eli tuskin tässä heti, kun lainmuutos tulee voimaan, niin se muutos on siinä kohtaa niin suuri, mutta pikkuhiljaa vuosien varrella sitä tapahtuu. No miten ne kustannukset sitten arvioitiin? Meillä oli siinä useampia tämmöisiä vaihtoehtoisia laskentatapoja ja malleja, mutta pohjalla oli isien niin kuin nykyinen päivärahan käyttö ja siinä tapahtuneet muutokset aiempien lainmuutosten, aiempien isyysrahaa koskevien lainmuutosten kohdalla. Ja hieman käytettiin vertailuna myös esimerkiksi Ruotsia, eli missä määrin Ruotsissa on isien vapaiden käyttö lisääntynyt, kun nämä vapaat on siellä tasaisemmin myöskin jaettu. Kiitos paljon, Eeva Ojala. Ministeri Haatainen, olkaa hyvä. Mä haluaisin kiinnittää tässä uudistuksessa huomiota siihen, että
että tällä joustavalla uudella järjestelyllä, niin me luodaan niitä edellytyksiä, että isät ja äidit oikeasti jakavat siellä ja vanhemmat jakavat, huoltajat jakavat näitä perhevapaita yhdessä entistä enemmän ja joustavammin. Ja näin ollen sellainen taakka, mikä on ollut ikään kuin taakka naisten niskassa työmarkkinoilla, että heitä pidetään jotensakin niin kuin hankalampina työntekijöinä, kun he jäävät sitten näille perhevapaille. Eli tässä suhteessa tapahtuu tasa-arvoistumista ja toivon, että miehet näitä käyttävät. Ja myös niin päin, että kyllä kun me katsomme esimerkiksi syntyvyyttä ja lapsilukua, niin ei meillä ole enää varaa ajatella, että ne, jotka lapsia tähän maailmaan haluavat tuoda, niin että he olisivat jollain tavalla hankalia, vaan että me tarvitsemme ja siinä me tarvitaan niin työnantajien tukea myös tähän ajattelutavan muutokseen, että lapset hoidetaan yhdessä ja siinä huoltajat yhdessä voivat jakaa ja toivon mukaan jakavat tasan nämä perhevapaat. Se tulee kokonaistaloudellisesti kuitenkin kaikkien eduksi. Kiitos paljon, ministeri Haatainen. Sitten seuraavan kysymyksen esittää Matti Koivisto Yleltä. Ole hyvä, Matti. Kiitos. Tämä kysymys liittyy hieman tuohon äskeiseen pohdintaan tästä isien perhevapaiden käytöstä ja sen arvioista. Palkansaajien tutkimuslaitos teki keväällä etukäteisarvion tämän esitysluonnoksen pohjalta, ja tämän arvion mukaan tämä perhevapaa-uudistus tarkoittaisi vain marginaalista lisäystä tasa-arvoon, eli pähkinänkuoressa ne isät, jotka käyttävät nytkin tämän maksimimäärän tarjolla olevista kuukausista, käyttäisivät myös jatkossa tämän pidennetyn osuuden. Ja tämä maksimimäärän käyttävä osuus olisi PT:n arvion mukaan vain 13%. Ja oletan, että kun tässä ei suuria muutoksia tullut, tämä peruskuvio pysyisi myös tässä lopullisessa esityksessä samankaltaisena. Niin, tämän esityksen tavoitteiden toteutumisen kannalta niin ilmeisesti aika paljon annetaan painoarvoa tälle toimeenpanolle, kuten ministeri Sarkkinen tuossa jo alussa viittasikin, niin avaisitteko hieman tarkemmin vielä sitä, että millaisia keinoja tässä toimeenpanovaiheessa on siihen, että millä isien perhevapaiden käyttöä yritettäisiin lisätä näiden taloudellisten kannusteiden lisäksi? Kiitos kysymyksestä. Ministeri Sarkkinen, olkaa hyvä. Kiitoksia. Tutkimusten ja kansainvälisten vertailujen perusteella isille osoitetut omat vanhempainvapaakiintiöt on kaikista tehokkain tapa lisätä isien osallistumista perhevapaiden käyttöön. Tällaiset kiintiöidyt vanhempainvapaat myös kannustaa vanhempia tietoisesti miettimään perhevapaiden käyttöä ja suunnittelemaan lapsen hoivavastuun jakamista. Tietysti näillä, kun tehdään tällaiset kiintiöt, jotka ovat yhtäläiset molemmille, niin sillä pyritään myös yleisesti vaikuttamaan yhteiskunnassa vallitseviin käsityksiin vanhemmuudesta ja sukupuolten välisestä työjaosta. Ja nämä kiintiöt ja tämä ikään kuin isien ja äitien yhdenvertaisuus on myös signaali työpaikoille siitä, että perhevapaat ja se lapsen hoivavastuu kuuluu yhtäläisesti molemmille vanhemmille ja että myös isät voivat jäädä pidemmille perhevapaille, että se on normaali asia, se on toivottava asia ja se on kannustettava asia. Kuitenkaan ketään ei pakoteta jäämään kotiin, niin kuin ei nykyisinkään pakoteta. Perhe voi halutessaan tehdä ratkaisu, jossa äiti on nykyisen mittaisen pätkän kotona, mutta voimakkaasti kannustetaan nykyistä tasaisempaan jakoon. Jos isä tässä uudessa mallissa luovuttaa pois kaikki mahdolliset kiintiöt äidille, niin hänelle jäisi silti 97 päivää, mitä ei voi luovuttaa pois, ja nykyisessä mallissa on 54 päivää, eli ne luovuttamattomat kiintiöt kuitenkin lähes tuplaantuvat, eli se on merkittävä muutos, mutta tietenkään niitäkään ei ole pakko käyttää, ellei näin halua, mutta siihen voimakkaasti kannustetaan. Tässä toimeenpanossa ja näiden uudistuksen tavoitteiden sitten ihan toteutumisessa konkreettisesti, niin olennaista on nämä asenteet työpaikoilla ja mistä ministeri Haatainenkin tässä puhui, mutta myös koko tämän meidän palvelujärjestelmän myös semmoinen
osaaminen ja ymmärrys tästä uudesta järjestelmästä ja sen tavoitteista ja myös niin kuin siihen suuntaan kannustaminen. Että esimerkiksi neuvolajärjestelmässä, että on tärkeää, että siellä ihan ne käytännön työntekijät tuntevat sen järjestelmän, osaavat kertoa siitä perheille ja osaavat myös ikään kuin luontevasti kannustaa siihen vanhempainvapaiden käytön suunnitteluun ja myös siihen isän osallistumiseen sitten perhevapaiden käyttöön. Ja toki myös tähän ne varhaiskasvatuspuolelle niin vaaditaan paljon toimenpiteitä siihen jalkauttamiseen, jotta sitten kunnissa, jotka järjestävät varhaiskasvatusta, niin tunnetaan tämä uusi järjestelmä ja sen myötä tulevat lisääntyvät joustot. Ja mä uskon, että tämän kiintiön lisäksi itse asiassa nämä joustot on yksi asia, mikä voi lisätä miesten perhevapaiden käyttöä, koska tätä voi käyttää paljon nykyistä joustavammin esimerkiksi puolikkaina päivinä tai lyhyemmissä jaksoissa ja pidemmän aikaa sinne lapsen ollessa lapsen kahteen ikävuoteen asti. Ja esimerkiksi yrittäjävanhemmille nämä joustojen lisääminen voi olla merkittävä parannus tässä järjestelmässä. Että tämän kiintiön lisäksi mä uskon, että nämä joustot vaikuttaa, mutta todella paljon on kiinni toimeenpanosta ja myös tämmöistä yleisistä yhteiskunnallisista asenteista, mutta mä uskon myös, että tällä lainsäädäntömuutoksella myös osaltaan pystytään sitten muuttamaan ainakin pitkällä tähtäimellä myös asenteita. Kiitos ministeri Sarkkinen. Sitten seuraavana kysymysvuorossa Marianne Sundholm, Svenska Yle, ole hyvä. Hej. Jag har egentligen lite samma fråga som Matti Koivisto, men jag undrar om det skulle vara möjligt att få ett svar på svenska. Alltså att hur kommer man att jobba med attityderna hos män eller framförallt kanske arbetsgivare och arbetsplatser i mansdominerade branscher på fler att förstå att det är en bra idé att pappor stannar hemma längre? Kiitos kysymyksestä. Ministeri Sarkkinen, olkaa hyvä. Tack för frågan. Vastaan suomeksi. Jos kuulin oikein, niin kysymys koski, että miten tämä ikään kuin asennemuutos menee sinne työpaikoille, eli vähän samaa tematiikkaa kuin aikaisemmin. Mä uskon, että työmarkkinaosapuolilla on tässä myös keskeinen rooli, ja esimerkiksi ammattiliitoilla, että tiedostetaan ikään kuin tämä muutos, ja että ihmiset sitten osaavat myös vaatia omia oikeuksiaan ja myös miehet osaavat vaatia omia oikeuksiaan ja käydään dialogia työnantajan kanssa siellä työpaikoilla. Ja totta kai myös työnantajajärjestöt, toivon, että siellä myös tapahtuu tiedotustoimintaa. Eli kyllä tässä myös täällä näen, että täällä työmarkkinapuolella tarvitaan paljon toimenpiteitä, jotta tämä ikään kuin tietoisuus tästä uudistuksesta ja myös ne asenteet ja ne käytänteet siellä työpaikalla sitten voisivat muuttua, mutta ehkä ministeri Haatainen jatkaa. Förstås det är viktigt vad händer på arbetsplatserna. Det är viktigt att arbetsgivarna i företagarna också stöder män och pappor att använda dessa möjligheter. Jag tror att det är en förändring som händer nu. Om vi tittar omkring oss så vi ser att mer och mer män deltar i vården med barnen. Men det händer inte utan att vi gör konkreta åtgärder. Och det betyder, liksom minister Sarkkinen sa det, att också arbetsmarknadsparterna tar det nu på allvar. Jag tror att där man förstår det här ärendet. Kiitos ministeri Haatainen. Ja seuraavana kysymysvuorossa meillä on Elina Kervinen, Helsingin Sanomat. Ole hyvä. Kiitos kysymysvuorossa. Tässä oikeastaan tulikin aika paljon siitä, mitä halusin kysyä. Mä voisin kuitenkin palata lyhyesti näihin tähän joustavuuteen. Ministeri Haatainen ehkä hiukan sivusi jo tätä. Oliko niin, että onko näiden jaksojen kestoa tai määrää jotenkin rajattu? Et kuinka paljon niitä voi käyttää ja minkä pituisi? Kiitos. Kyllä. Siis tässä uudistuksessa tämä uudistus lisää nyt sitten näiden jaksojen määrää. Eli nykyisestä kahdesta jaksosta
ne tuplaantuu eli 4 jaksoon. Ja sitten siinä on tämä, että jos nyt perheeseen sattui syntymään useampi lapsi 2 vuoden sisällä, niin silloin voi kuitenkin pitää 4 jaksoa vanhempainvapaata kalenterivuodessa. Eli nämä jaksot tulee lisääntymään. Ja joustavuus tulee lisääntymään näiden osa-aikaisten vapaiden osalta sillä tavalla, että aiemmin on ollut edellytys, että molemmat tekevät osa-aikaisesti. Nyt ei tarvitse molempien, toinen voi tehdä osa-aikaisesti, olla vapaalla. Ja eli kuten ministeri Sarkkinen selosti tässä tämän kokonaisjoustavuuden, niin tässä tulee paljon sellaista, joka niin kuin mahdollistaa erilaisiin tilanteisiin, perheiden erilaisiin tilanteisiin sopivia ratkaisuja. Ja tämä on tietenkin hyvin, hyvin tervetullutta. Se tietysti siellä työpaikoilla aiheuttaa myös sitä, että tarvitaan joustavia ratkaisuja sitten sijaisuusjärjestelyihin ja muihin. Mutta niin kuin tiedämme, niin lapset tarvitsevat joustavuutta ja se edellyttää joustavuutta myös sitten työpaikoilla. Ja nämä kaikki tilanteet pystytään ratkomaan, koska näissä on nämä ennakkoilmoittamisajat, joka luo sitten työnantajalle taas mahdollisuuksia reagoida rekrytointitarpeisiin sijaisten varalta. Haluaisiko valmistelijat täydentää tähän joustavuuskysymykseen? Seija Jalkanen. Joo, kiitoksia. Olisin halunnut sanoa, että edelleen jakson vähimmäispituus olisi 12 arkipäivää, mutta että sitten, että työnantaja ja työntekijä voivat sitten sopia niin kuin näistä asioista myös keskenään, mutta vähimmäispituus 12 päivää. Kiitoksia. Ja seuraavaksi Liisa Siikaaho, ole hyvä. Kiitos. Edellisiin vielä täydennyksenä se, että ministeri Haatainen ja Seija Jalkanen tässä puhuvat työsopimuslain osalta. Ja työsopimuslaki koskee siis henkilöitä, jotka ovat työsuhteessa, mutta jos henkilö on esimerkiksi yrittäjä tai työtön, niin silloin hänellä tämä työsopimuslaki ei tule häntä koskemaan. Ja silloin näitä sairauspäivärahapäiviä, sairausvakuutuslain mukaisia vanhempainpäivärahapäiviä voi käyttää vaikka yksittäisinä päivinä. Eli että jos on työmarkkinoiden ulkopuolella ja sitten haluaa tehdä vaikka päivän työkeikan silloin tällöin tai työllistyy siten, niin se on aivan mahdollista, että tämä 4 jaksoa koskee työsuhteessa olevia henkilöitä. Kiitos paljon Liisa Siikaaho. Nyt tässä kohtaa muistutan toimittajia siellä etäyhteyden päässä, että mikäli teillä on niitä niin sanottuja vanhoja käsiä, niin laskekaa niitä, jotta en sitten turhaan kysy uudestaan. Kysymysvuoron saa seuraavana Sanna Nikula, STT, ole hyvä. Joo, mä olisin kysynyt vähän näistä vaikutusarvioista, että onko tässä niin kuin tehty sellaista arviota, että miten perheen tulot muuttuu, jos parempi tuloinen isä jää kotiin, ja miten tämä uudistus tähän vaikuttaa, kun usein sitä perustellaan, sitä isien lyhyempää kotonaoloa sillä, että tulot putoaa. Ehkä valmistelijat voi täydentää tätä vastausta, mutta toteaisin sen, että jos on esimerkiksi tilanne, tähän liittyy usein nykyiselläänkin ehkä vähän vääriä käsityksiä siitä, että miten vapaiden käyttö vaikuttaa tosiasiassa perheen kokonaistaloudelliseen tilanteeseen. Ja jos vaihtoehtona on esimerkiksi se, että äiti jää kotihoidon tuelle tai isä jää ansiosidonnaiselle tuella perhevapaalle hoitamaan, niin on hyvin todennäköistä, että perheen kokonaistaloudellisen tilanteen kannalta on edullisempaa, että äiti palaa töihin sen sijaan, että hän jäisi ja isä jää ansiosidonnaiselle perhevapaalle sen sijaan, että äiti jäisi kotihoidon tuelle. Ja tämä on myös tämmöinen ikään kuin asia, mistä on, niin kuin voi olla tällaisia mielikuvia, mutta sitten kun konkreettisesti katsotaan, että mitkä ne tosiasialliset vaikutukset perheen talouteen olisivat, niin ne eivät välttämättä sitten olisikaan ihan samanlaisia. Ja tässä tilanteessa, jossa tämä ansiosidonnaisten vapaiden kokonaiskesto pitenee, niin perheillä on pienempi tarve käyttää tätä kotihoidon tukea, joka on tasoltaan matalampi kuin nämä ansiosidonnaiset perhevapaapäivät, joten kokonaisuutena ajatellen niin perheiden taloudellinen asema vahvistuu tämän uudistuksen myötä, mutta ehkä valmistelija voi täydentää. Kiitos. Ministeri Sarkkinen tässä hyvin kuvasikin tätä tilannetta, että
näistä etuuksista yleensä kotihoidon tuki on se matalimman tason etuus, ja sikäli yleensä isän päiväraha on kannattavampi valinta perheelle kuin kotihoidon tuki valintana. Tasa-arvovaltuutettu on tuottanut tällaisista tilanteista semmoisia esimerkkitilanteita ja jopa todennut, että isillä ei ole varaa olla käyttämättä näitä perhevapaapäiviä. Ja tasa-arvovaltuutetun toimiston sivuilta löytyy tällaisia vertailuja, mikäli niihin haluaa tarkemmin tutustua. Kiitos paljon, Liisa Siikaaho. Mennään sitten toimittajien kysymyksissä eteenpäin. Susanna Ginman, ole hyvä. Tack, kiitos. Mä viittaan semmoiseen tutkimukseen, jonka THL teki pari vuotta sitten ehkä, joka näytti, että isien työpaikoilla, kun isät käyttää vanhempan rahapäiviä, niin heille usein ei hankita sijaisia, vaan tavallaan oletetaan, että he nyt jotenkin hoitaa ne työt siinä sivussa. Ja samassa tutkimuksessa muistaakseni kävi ilmi, että on osa naisia, jotka on hyvin vahvasti sitä mieltä, että naisen pitää hoitaa lasta, että se on ehdottomasti niin kuuluu niin kuin naisen rooliin. Niin kysyisin niin kuin vielä konkreettisemmin, että onko teillä jotain suunnitelmia, että miten vaikutatte nimenomaan nyt näihin asenteisiin, vai ajatteletteko vaan, että ajan myötä ne muuttuu? Kiitos kysymyksestä. Vastaako ministeri Sarkkinen? Joo, mä voin aloittaa. Ehkä ministeri Haatainen voi täydentää näiden työpaikkojen käytänteiden osalta. Mutta ensinnäkin niin toistan vielä sen lähtökohdan, että miehiä ei toki pakoteta jäämään kotiin, kuten ei nykyiselläänkään, vaikka siihen pyritään kannustamaan tähän perhevapaiden nykyistä tasaisempaan jakautumiseen. Eli perheet voivat halutessaan tehdä sen ratkaisun, että äiti käyttää ansiosidonnaisia perhevapaapäiviä yhtä paljon kuin tälläkin hetkellä, ja näitä voi näitä päiviä sillä tavalla luovuttaa, että se on mahdollista. Mutta toteaisin tässä sen, että mä niin kuin ajattelen, että miehillä on oikeus viettää aikaa ja hoitaa heidän pientä lastaan. Ne on erittäin arvokkaita ne ensimmäiset elinvuodet, ja mä niin kuin peräänkuulutan myös miehiltä sitä, että he vaativat niin työpaikoilla kuin niin kuin kulttuurissa ja yhteiskunnassa laajemminkin sitä niin kuin omaa oikeuttaan osallistua sen lapsen elämään ja kantaa sitä hoivavastuuta ja olla lapsen kanssa kotona niillä arvokkaina ensimmäisinä vuosina. Ja mä uskon, että sitä kautta myös se kulttuurimuutos tulee, ja mä uskon, että se on myös osittain tullut, koska kyllä monet nykypäivän nuoret isät, ne haluaa osallistua siihen hoivavastuuseen yhtäläisesti, ja ne haluaa olla kotona lapsen kanssa, ja ne näkee sen arvon koko sille loppuelämälle ja sille suhteelle, mikä lapsen kanssa muodostuu niin tärkeinä varhaisina vuosina. Mutta totta kai mä tiedostan sen, että kaikki perheet ei halua tehdä sellaista ratkaisua, jossa sitten perhevapaita tasattaisiin nykyistä enemmän, tai he eivät jostain syystä voi tehdä sellaista ratkaisua, että työelämässä tilanteet tai perheessä tilanteet on sellaiset, että se ei ole mahdollista. Ja sillekin niin kuin annetaan tilaa tässä uudistuksessa, että voi myös äiti käyttää nykyisen verran näitä ansiosidonnaisia perhevapaapäiviä. Kiitos. Seuraavaksi ministeri Haatainen, olkaa hyvä. Tasa-arvon edistämistyössä niin tämä tasaisempi perhevapaiden käyttöhän on ihan keskiössä, koska se liittyy niin vahvasti naisten mahdollisuuksiin edetä työuralla ja saavuttaa samanlainen tulotaso läpi elämän ja eläketaso myöhemmin elämässä. Se liittyy myös palkkatasa-arvoon ja näihin hankkeisiin. Ministeri Blomqvist vastaa tasa-arvokysymyksistä. Hän ei tässä tilaisuudessa ole läsnä, mutta hallitushan on hyväksynyt tasa-arvo-ohjelma, ja siellä on myös tähän liittyviä kokonaisuuksia, ne varmasti sieltä löytyy. Tiedän kyllä kokemuksesta, että matkan varrella on tehty paljon tasa-arvoviranomaisten, tasa-arvotoimijoiden, järjestöjen, kansalaisjärjestöjen, ammattiyhdistysliikkeen ja työnantajien kesken kampanjointia näiden asenteiden muuttumiseksi ja muuttamiseksi. Ja sitä työtä pitää vain jatkaa. Ja uskon, että tässä ei ole meillä mitään
erimielisyyksiä yhteiskunnassa, että kaikki ovat valmiita tähän satsaamaan. Mutta tätä työtä täytyy määrätietoisesti jatkaa. Asiat eivät itsestään mene eteenpäin, niin kuin ehkä oletettaisiin. Ja tämä uudistus antaa nyt eväitä siihen, että tämä on entistä helpompaa, entistä joustavampaa, entistä niin kuin sujuvampaa siellä perheiden arjessa, erilaisissa työsuhteissa ja tilanteissa, joustavammin järjestellä lapsen hoiva. Ja mikä tärkeintä, mitä ministeri Sarkkinen tässä aloitti, niin sehän on lapsen etu, että hänellä on molemmat vanhemmat siinä läsnä ihan sieltä alkuvaiheesta asti, koska se kantaa hedelmää sitten pidemmälle myös perheessä. Kiitos paljon, ministeri Haatainen. Sitten seuraavaksi kysyn median edustajilta Sanna Nikulalta. Onko sinulla vielä toinen kysymys? Ja itse asiassa vahingossa tuo vanha käsi, mutta voisin kysyä, että onko tuota tehty uudempaa arviota siitä, kuinka paljon isät jäävät nyt kotiin? Sarkkinen tuossa kommentoikin, että nykyään enemmän ollaan halukkaita käyttämään näitä perhevapaita, niin nämä tiedot on niin kuin 2019, niin onko viime vuodelta esimerkiksi mitään tilastoja vielä siitä, että kuinka paljon käytettiin, isät käytti? Joo, mulla on tämmöinen luku, että vanhempain päivärahapäivistä 89% oli naisten käyttämiä vuonna 2020, eli aika suuri osuus, lähes 90%. Me tiedetään, että kun on aikaisemmin tehty näitä pienempiä uudistuksia, missä isille suunnattua kiintiötä on kasvatettu, niin se on näkynyt hyppynä tässä isien perhevapaiden käytössä. Eli niillä aiemmilla pienemmillä uudistuksilla on ollut tällaisia niin kuin, ikään kuin isien vapaiden käyttöä nostavia vaikutusta, ja todennäköisesti niin tulee jonkinlainen tasokorotus heti, mutta varmaan se sellainen iso vaikutus sitten tapahtuu toivottavasti myös, tai että tapahtuu todennäköisesti myös pidemmällä aikavälillä, että odotuksena ei ole, että se niin kuin aivan valtavasti muuttuisi välittömästi, vaikka ikään kuin näitä mahdollisuuksia käyttää näitä vapaita tulee isille entistä enemmän. Mutta en tiedä, haluaako valmistelijat täydentää näistä tilastotiedoista. Ei taida olla tarvetta täydentää sen enempää. Otetaan siis vielä yksi toimittaja, Susanna Ginman. Ole hyvä. Sori, mulla oli jäänyt nyt vanha käsi, otan sen alas. Kiitos. Nyt näyttää siltä, että ollaan saatu median kysymykset sitten tämän myötä käsiteltyä. Minä kiitän ministereitä, kiitän median edustajia kysymyksistä, kiitos kaikille katsojille, kiitos asiantuntijoillemme ja tulkeille ja henkilökunnalle täällä valtioneuvoston tiedotustilassa. Tämän tilaisuuden materiaalit ovat saatavilla sosiaali- ja terveysministeriön verkkosivuilta. Aiempaa materiaalia löytyy osoitteesta stm.fi/perhevapaauudistus ja animaatio tosiaan meidän YouTube-kanavalta ja Twitteristä ja Facebookista. Kiitos kaikille ja hyvää päivänjatkoa. Kiitos paljon. Kiitoksia. Kiitos.